täys sisältä 100. Hyppy oikea laita 7, vasen eri pyöree, pidä sisällä 5 ja oikee eri ahdas. 100. Hae oikee täys 8. Hyppy täys 100. Hae vasen eri, pidä sisällä 120 ja vasen eri tiukka kirraa sumppuun. Toista tiukka kirraa sumppuun, oikee piru pitkä eri. Antaa toiseen nuotituksen. Piru pitkä eri 8 ja hae vasen eri 8. Oikee eri tiukka sumppu. Ja vasen pitkä nopea, kirraa. 2 oikee pitkä hidas. 4 vasen eri sisältä. Jatkuu vasen eri ja oikee eri sisältä. 5 oikee nopea sumppu. 7 vasen pitkä eri tiukka kirraa. Toista pitkä eri tiukka kirraa. 100. Oikealle 3 vasen nopea paha sumppu. 5. Ja vasen laita oikee nopea. Jatkuu oikee eri ahdas sumppu.